Kun katsot, mitä näet? Tervetuloa peilin äärelle. Teoksen on ohjannut Jaakko Autio ja kertoja äänenä toimii Hilla Väyrynen. Edessäsi on vesikaiutin, jossa äänen seisovat aallot piirtävät veden pintaan symaattisia kuvioita. Kaiuttimen vesi on täynnä simpukoita. Pienimmät niistä on kerännyt Elina Tuomarila Itämeren rannalta 2024. Iso musta simpukka on Camino de Santiagon vaellusreitiltä Pohjois-Espanjasta. Valitsin nämä simpukat tähän teokseen, koska ne ovat meren avainlajeja. Itämeri on yksi maailman herkimmistä meristä. Se on matala ja vähäsuolainen murtovesiallas, jonka ekosysteemi on ainutlaatuinen, mutta haavoittuvainen. Altaassa olevat simpukat ovat kuolleita. Altaan vesi on myös hapetonta vettä. Itämeren syvänteissä on laajoja alueita, joissa ei ole happea. Ja veden laadun heikkeneminen vaikuttaa koko alueen biodiversiteettiin. Ehkä olet huomannut, että Itämeren rannat ovat täynnä pieniä simpukoita. Ellei niitä tietoisesti etsi, niitä ei välttämättä huomaa. Simpukat suodattavat vettä, poistavat siitä haitallisia fosfori- ja typpiyhdisteitä ja estävät leväkukintojen muodostumista. Ne ovat meren ekosysteemin luonnollisia puhdistajia. Yksi simpukka voi suodattaa jopa 4 litraa vettä päivässä. Tosiasia on, että lajeja kuolee sukupuuttoon tavalla, joka liittyy suoraan tapaamme elää. Lajeja katoaa koko ajan enemmän ja nopeammin. Sukupuuttojen kiihtyvä tahti ei ole uusi ilmiö maapallolla. Komeetat ja jääkaudet ovat pyyhkineet pois lajeja ennenkin. Nyt elämme ajassa, jota ekologit kutsuvat sukupuuttojen spasmiksi, elämän äkilliseksi ja nopeaksi vähenemiseksi. Tiesitkö, että kansainvälisen luonnonsuojeluliitto IUCN:n mukaan seuraavien 50–100 vuoden aikana seuraavat osuudet lajeista ovat vaarassa kuolla sukupuuttoon? Nisäkkäistä noin 26%, sammakkoeläimistä noin 41%, selkärangattomista arviolta 30–40%, kasveista noin 40%. Sukupuuttovaarassa ovat esimerkiksi Itämeren pyöriäinen, ainoa pysyvä valaslajimme, sinisimpukka, viiksekäs kilkki, Pohjanmeren norppa, Baltian mursu, silmälasikala, isoallikko sammakko, Itämeren merihevonen. Taloudellinen järjestelmämme perustuu halujen luomiseen. Kulutuksemme tahti on kestämätön. Jos kaikki kuluttaisivat yhtä paljon kuin me täällä vauraassa maailmassa, tarvitsisimme 5 maapalloa ylläpitämään elämäntapaamme. Saatamme ajatella, että haluamme tätä tai tuota, tarvitsemme tätä tai tuota. Ja me tarvitsemme, mutta se on kaikki pinnallista. Kun jäljitämme tarpeeksi pitkään, syvin kaipuumme on kuulumisen tarve. Se, ettemme olisi erillisiä. Ellei tämä tieto elä sydämessämme, meillä on jano,
nälkä. Halu, jota ei voi tyydyttää. Olemme eläneet pitkään erillisyyden tarinan varassa, niin uskonnossa kuin taloudessa. Tarvitsemme uuden tarinan, uuden tavan elää sopusoinnussa todellisuuden kanssa. Tietoisuuden siitä, mitä olemme juuri nyt. Vaatii rohkeutta kuunnella itseään ja asettua oman kokemuksensa äärelle. Mitä syvemmälle menemme omaan sisimpäämme, sitä enemmän kohtaamme myös menneisyyttämme, henkilökohtaista ja yhteistä. Esi-isiemme kärsimys kulkee sukupolvien läpi. Se elää meissä. Rauta veressämme, kalsium luissamme on peräisin maapallolta. Olemme kaikki yhtä ja samaa perhettä. Jaamme samat esi-isät. DNA on lähes identtinen kaikilla nisäkkäillä. Elämä alkoi maapallolla 3,7 miljardia vuotta sitten. Kun jäljitämme sukupuumme taaksepäin, löydämme isoäitejä ja heidän isoäitejään. 10 sukupolvea, 40 sukupolvea, 300-400 sukupolvea, ja me näytämme yhä melko samanlaisilta. Kun menemme vielä kauemmas, isoäidillämme oli suomut, ja hän eli meressä jonkinlaisena kalana. Vielä kauempana saavumme yksisoluiseen esiäitiin. Muutokset, jotka ajavat evoluutiota, ovat niin hienovaraisia, että tuskin huomaamme niitä. Silti yhteys säilyy. Siitä yksisoluisesta organismista meihin, jotka istumme tässä tänään. Sydän rakastaa sitä, mikä on totta. Jos haluamme päästä objektiivisen tiedon äärelle, toisin kuin usein luullaan, tarvitsemme myötätuntoa. Meidän on käännyttävä kohti intiimiä osaa itsestämme. Se tuntuu meissä, kehoissamme. Jokainen hetki kantaa mukanaan koko ihmiskunnan tarinaa. Sinun kärsimyksesi ja minun ovat sidoksissa toisiinsa. Sydän ei ole vain elin. Se on olemuksemme intiimein osa, joka liikkuu aina kohti avoimuutta ja laajenemista. Kun katsot, mitä näet?